sinne tietää kaikki rouvat, Victoria-huoneen numero 312, jos joku haluaa tulla sinne. Rouvat voivat jonotuslippuja tilaa tuolta hovimaisterilta. Joka tapauksessa totuus on kuitenkin tällainen. Keikalle äänynä läksin, oli kuukauden pois. Kotona muistanut en, että vaimokin ois. Riehuin iskoissa illat ja yleisön villiksi sain. Nyt hotellihuoneessa yksin mä lyhjätin vain. Hän on soittajan vaimo, on soittaja vaimonsa mies. Hän rakastaa mua vaikka lienenkin melkoinen ies. Hän pelkää ja toivoo, et kotiin mä jään, kuka ties. Hän on soittajan vaimo, on soittaja, vaimonsa mies.